Peli lähtee käyntiin. Ja lämyjoukkue siinä ottaa ensimmäisenä pallonhallinnan, kunnes corneri pääsee ensimmäistä kertaa hyökkäämään. Ja makkaroita on vielä reilu 10 kappaletta tuolla jäljellä ja ne myydään pois pilkkahintaan 50 senttiä, joten käykää nyt hakemassa vielä päivällinen tuohon pelien päätteeksi, ettei tarvii sitten kotona lähteä ruokaa tekemään. Ja täällä laidat pikkasen ja sieltä yritetään oman maalin edestä laukausta. Se menee aivan maali ohitte ja tämän jälkeen maalialueen rike. Ja lämyjoukkue jatkaa omalla kulmavaparillaan peliä. Ja näin pallo on jälleen siellä cornerin päädyssä ja siellä sitä yritetään saada lapaa auki. Mutta kun pelaaja on selässä, niin se ei ole niin helppoa, mitä luulisi. Ja jälleen hakee laukausta sieltä cornerijoukkueen puolustaja. Lämy kuitenkin on tämä taktiikan lukenut pois ja laukauksille ei löydy tietä maalille asti. Ja siitä pallo pelataan varmalla keskialueen ylittäjä jälleen kerran lähdetään corneriin hyökkäyksellä ja semmitelma. Siinä käännetään oikealle ja vasemmalla palloa ja lopulta se on takatulopola ja sieltä pääsee puttaamaan tyhjää maali. 1-0 tilanne ja lämyjoukkue lähtee aloituksella keskeltä. Laukaus kilpistyy kuitenkin puolustukseen. Ja tässä cornerin taktiikassa on selvästi havaittavissa sopiva. Kunnes pallo löytää tiensä sieltä jalkojen välistä. Kuopiolaisten maali ja peli on 1-1 ja jälleen lähdetään sitten tasatilanteesta vääntämään. Jälleen pallo pomppii vaarallisen oloisesti siellä lämyjoukkueen maalivajalla. Tällä kertaa se ei kuitenkaan maaliaste menee. Jälleen kerran pallo menee maalialueella, mutta toistaiseksi ainakin maalilta vielä vältytään ja siinä lähtee laidalla yhtään lämyjoukkueen, mutta ei päädy tällä kertaa maaliin. Siellä tulee pikkasen kairaakin takapäin, mutta tämän tuomarit antavat tällä kertaa mennä ohitse ja peliä jatketaan cornerin hyökkäyksellä. Kova on sähräys nyt ja tila ja aika rupee kentällä olemaan erittäin vähissä. Nuo peliratkaisut pitää pystyä tekemään aivan silmän räpäyksessä. Nopea kantti pää ylös ja pallo maaliin. 2-1 Lämy siirtyy johtoon. Peli jälleen käynnissä. Siellä heitetään pientä lättyä tuonne hyökkäyspään taskuun ja sieltä suoraan syötöstä ilmasta pystytään pallo jatkamaan, mutta tällä kertaa ei kuitenkaan maaliin asti. Ja sieltä jos tuomarilla on pallo tai ja tää miesten finaali on 4 minuuttia pelattu. Ja tosiaan Lämyjoukkue johtaa 2-1. Kovaa kauppailua Lämyn puolustuspäässä. Jälleen lähtee laukaus, mutta tällä kertaa se menee metrikaupalla ohitte. Ja siellä kulmassa väännetään tiukkaa, kumpikaan joukkue ei halua antaa senttiäkään periksi. Vanha-aikainen ja sieltä tulee cornerin tasoitus 2-2.
Mutta tällä kertaa se kimppaa ulospäin siitä ja siellä mennään kulmaan vauhdilla tällä kertaa kuitenkaan tuomarit eivät tässä rikettä näin ja 2-2 tilanteessa miesten sarjan finaaliottelu ja siellä polvipeikko on maassa ja rinnalla otetaan pallo haltuun. Tämän jälkeen kuljetus vastustaja hyökkäys päättyy ja katsotaan saadaanko siitä mitään aikaiseksi. Ei tällä kertaa. Ja siellä näytetään erittäin nopeita käsiä. Kämmen rystyharhautus tapahtuu silmänräpäyksessä. 7 minuuttia peliä pelattu, 5 jäljellä. Ja tasatilanteessa miesten finaaliottelu. Ja täällä ei todellakaan yhtään anneta periksi. Kuopiosta, Horneri ja Jyväskylästä. Siellä yritetään maalin takaa nopeata käyttöä, mutta tällä kertaa kädet eivät riitä siihen, että se olisi maaliin asti mennyt. Peli aaltoilee kyllä todellakin päästä päähän ja tuo keskialue niin kunnioitetaan ja se mennään varmasti ja nöyrästi ylitse. Tällä kertaa nyt se kaukalo on hieman pettänyt tuolla kulmassa ja katsotaan millä siellä jatketaan. Ja kiista pallo. Ja näin, 4 minuuttia on vielä varsinaista peliaikaa jäljellä. Jälleen siellä lämyn kulmassa hääritään. Ja sieltä se pallo pelataan vaan varmasti toiseen kenttäpäättyyn ja tällä kertaa se tulee sieltä bumerangina takaisin. Ja nyt Lämy lähtee rauhassa rakentelemaan hyökkäystä. Sieltä lähtee laukaus hieman ohitte. Horneri pääsee kääntämään 2 vastaan 1 hyökkäys. Ei onnistu laukomaan palloa maaliin. Ja nyt siellä pallo pomppii ja jokainen sitä yrittää. Laukaa kunnes Lämy löytää sen pallon ja se on vastustajan verkossa. 3-2. Jatketaan Pillin puoluksesta vielä. Ja se on 2,5 minuuttia peliaikaa jäljellä. Vielä on hyvin aikaa Hornerilla tasoittaa. Hyvällä maltilla siellä puolustaja katsoo mistä se laukaus. Oi. Taas käy kolmassa palloa. Siellä haetaan puikoja auki, mutta hyvä puolustaja pystyy pitämään puikot kiinni. Ja jälleen laidat meinaavat pettää. Nyt te haetaan ovelaa, chippiä suoraan kulmavaparista, mutta tuo luetaan pois. Ja pallo toimitetaan maalialueelle, mutta siellä ei hyökkääjää ole valmiina. Ja sieltä lähtee laukaus, mutta puolustaja lukee tuon laukauksen pois. Ei! Se on peliasento! Ja ei kuollaan vielä, mutta siellä taitaa pallo pompata kyllä lavarivetseen. Ja nyt on paikka, mutta ei mene maaliin. Siellä pikkasen kädellä työnnetään selästä, mutta tällä kertaa rikettä ei ole. Horneri jatkaa sisään lyönnillä. Ottelu on vielä jäljellä. Minuutti 5 pallo. Minuutti
kahteen kertaan Lämy onnistuu blokkaamaan. Ja jälleen tulee cornerille pallo. 20 sekuntia vielä jäljellä. Corneri hallitsee palloa ja sieltä laukaus, mutta menee ohitte. Ja vielä corneri kerkee. Corneri vaparilla siitä ja siinä se toimitetaan, mutta ei riitä. Ja nyt on kyllä sillä, että siellä otetaan kaikki keinot peliin. Hailaa lyönnistä tulee Rankkari Lämyjoukkueelle. Ja samalla 3 pitkää vielystä merkitsee sitä, että miesten sarjan voittaja on tänä vuonna Lämy!